Mennään ensin asiakas tuota seljään. Siitä lähtee. Testataan tästä ensiksi, mitenkä liikkuu etureisi ja juuri tämä lantio on hyvin tärkeä alue, mitä on juoksijoilla, monella heittäjillä, esimerkiksi keihäheitossa täytyy lantion isku tulla hyvin räjähtävästi ja rennosti, että täällä ei saa olla kireyksiä. Katsotaan ensin, kumpi olisi neulotusta oikein vaativa. Tämä tulee tuohon saakka ja ehdottomasti olisi tämä niin kuin kireempi, sillä tuo toinen tulee paljon helpommin tänne. Otetaan tämä neulotukseen. Eli se on tuo oikea jalan puoli lähentä ja puoli, mikä kuormittuu heittäessä. Joo. Aloitetaan aina sillä, että neulotusalue desinfioidaan todella hyvin. Sitten tensorin lihaspätkä on täällä ylällä. Tässä on suoliluu. Tosta lähtee tensorin lihaspätkä ja se tulee toinen Trock Hunter Majoriin kiinni ja se on hyvin lyhyt pätkä, mutta äärimmäisen tärkeä tuota laukaus tässä homma. Sitten etureisi, se on hyvä löytää tuosta suoliluun kärjestä. Muutama sormen mitta alaspäin, niin siellä on etureiden rectus femoriksen kiinnityskohta. Niille annetaan neulotusta. On. Sitten neulotuksessa. Minkä mittaisia neuloja me käytetään? Keskimittaisia. Mä muistaakseni oli jotain 75 millisiä. Jep. Mutta lähdetään liikkeelle täältä tensorin kalvolta. Anteeksi, tensorin lihaspätkältä. Tuosta noin siihen ensimmäistä neulaa. Tässä on erittäin paksu lihaskerros. Sinne pökkäs suoliluuhun. Noin. Siitä meidän täytyy tulla pikkasen, anteeksi, Trock Hunter Major on suurin piirtein tossa, niin siitä puoleen väliin, missä on vielä lihasmassaa runsaasti, niin siihen laitetaan toinen neula ja se onkin semmoinen neula, joka on aika syvä. Siitä lähdetään sitten tuomaan tätä kalvoa myötyt tänne alas neulaa ja tällä saadaan sitten tuohon kalvoon liikkuvuutta. Se on hyvä, kun se juuri ja juuri puhkaisee ton kalvon ja menee lihasmassallekin vähän. Nyt tarvitse niin kovin syvälle sitä sitten siinä laittaa. Tää on ihan mun tekniikkaa, millä minä olen tätä tehnyt ja katsotaan, että jos jollakin on toisenlaisia neuvotuksia tähän niin, ja tuloksia syntyy, niin erittäin hyvä. Tämä on vaan mun tekemää tyyliä tämä. Noin. Oi saada. Se kopsahti reisiluun, mutta eihän se kipiä. Täällä tämä kalvo tulee aika lailla jo kaposena. Vähän se nousee tänne ylöspäin, mutta vaan tuohon viimeisenä. Joo, iso! Tärkeää on, että täältä lähetellään vähän pyörittelemään sitä neularivistöä. Näin. Sitten kävästähän siellä etureiden rectus femoriksessa. Sitten kun pitäisi tulla niin sanotusti tälle puolelle, se täältä parhaiten löytämään.
tossa. Siitä huomaa, että kuinka paksu se massa on tuossa etureidessä, että se menee aivan niin sanotusti kahvaa myötin. Näin. Siinä sitten parikymmentä minuuttia välillä pyöritellen, että me voitaisiin video pysäyttää tähän ja jatkaa sitten, kun ruvetaan katsoa, mitä ollaan saatu saaliiksi. No niin, parikymmentä minuuttia, 25 minuuttia on kulunut ja nyt katsotaan, että mitä ollaan saatu aikaiseksi. Otetaan nämä neulat täältä. Vek. Näin. Ja sitten pikkasen semmoinen ravistelun tyyppinen tunnustelu, että mitä tapahtuu. Ja tämä tuli tuohon ja tämä tuli sitten jo tähän, että siinä on, jos tämä tuli tuohon, on siinä aika mukava ero siihen rentouteen. Tämä tuntuu nyt selkeästi helpolta esimerkiksi juoksussakin tuoda tänne eteen ja lantion iskut sun muut on helpompia. Ja tämä käsittely, akupunktio, ei väsytä eikä rasita lihasta, kun sitä aika rajusti joudutaan jossain vaiheessa noita kalvoja varsinkin pehmittämään, niin tällä akuneulotuksella saadaan tosi nopeasti ja lempeästi aikaan paljon hyvää. Tällainen oli neulotussessio. Pentti Niemi, taikuri, taikasormi, hieroja, fysioterapeutti. Ei ole fysioterapeutti, valitettavasti. No, mutta ei sanotaanko sitten lihashuolta ja mennään sillä. Mennään sillä. Meillä on tässä akupunktiohoito menossa ja kerro vähän tästä akupunktiohoidosta meidän kuulijoille. Tässä tapauksessa hoidetaan patellajänteen, siis tämän alapuolin kiinnityksessä olevaa hyppääjän polven pientä repeämä muodostumaa, joka on aiheuttanut sitten kipua ja tulehdusta tuohon patellajänteen alapuolille ja siihen sitten on neulottanut koko matkalta, vaikka täällä ongelma on täällä vähän niin kuin mediaalipuolella. Ja näillä neuloilla pyritään saamaan tälle alueelle tuottamaan omaa hormonia, adenosiinia, joka sitten estäisi tulehduksen syntymistä ja poistamaan myöskin tulehdusta ja myöskin sitä kautta rentouttamaan tätä aluetta, kun tämä patellajänne menee joka päivä tosi kireelle, kiristyy rajusti ja sitä kun ollaan pehmitelty, niin se ei ole vienyt asiaa eteenpäin ja otettiin nyt neulat käyttöön ja kokeillaan nyt sitten tätä neulotusta. Kiitos.